Porto repsi opa porto balano. Ymmärsitkö mitä yritin sanoa? Speak Easy. Peli 3-5 pelaajalle 10 vuodesta ylöspäin. Yhden pelin kesto noin 1,5 tuntia. Speak Easy on helppo ja nopea sanapeli, jossa jokainen pelaaja puhuu omaa ainutlaatuista ja liki käsittämätöntä hölynpölykieltä. Yrittäen kertoa muille pelaajille kortissaan olevista väristä ja muodosta. Pelin alussa valitaan 1 3 vaikeustasosta, annetaan kullekin pelaajalle arvauskiekkoja, 1 satunnainen ja salainen kielikortti. Sitten käännetään päällimmäinen symbolikortti kuvapuoli ylöspäin pinon viereen ja peli voi alkaa. Vuorossa oleva pelaaja nostaa symbolikortin ja katsoo sen. Pelaaja sanoo seuraavan lauseen. Kortin väri ja muoto peittää pöydällä olevan kortin värin ja muodon. Esimerkiksi punainen kolmio peittää sinisen ympyrän. Pelaaja ei saa sanoa mitään muuta kuin tämän lauseen. Kun lause on sanottu, muut pelaajat yrittävät arvata, mikä muoto ja väri kortissa on. Ja kun kaikki ovat valmiina, arvaukset paljastetaan yhtä aikaa. Jos pelaaja arvasi täysin oikein, peukku ylös ja sitä vastaava sana sekä piste, 2 pistettä tai 3 pistettä tälle pelaajalle, riippuen siitä millä kierroksella ollaan. Oikea arvaus toistetaan myös omalla kielellä. Jos pelaaja arvasi väärin, peukku alas ja toistetaan sitä vastaava sana. Sano myös väärä arvaus omalla kielelläsi vinkiksi jatkoa varten. Kun yksikin pelaaja arvaa kortin oikein, se paljastetaan ja asetetaan käytettyjen symbolikorttien pinoon kuvapuoli ylöspäin ja nostetaan tilalle 1 symbolikortti. Peli päättyy 3 kierroksen jälkeen, eli kun kaikki pelaajat ovat puhuneet 3 kertaa. Eniten pisteitä kerännyt pelaaja voittaa peli. Speak Easy. Peli, jossa hölynpölyn puhumisessa on järkeä.